pääsääntöisesti Vapepa etsii ihmisiä. Yleensä etsitään kadonneita eläviä ihmisiä, mutta sen lisäksi Vapepa tekee myös etsintää poliisin avustamiseksi tilanteessa, jossa tiedetään, että etsittävä on todennäköisesti vainaja. Vapepa lähtee liikkeelle, kun viranomainen hälyttää. Eli hälyttäjä voi olla poliisi, useimmiten onkin. Sitten meidät voi hälyttää pelastuslaitos ja sosiaalitoimi. Koiria käytetään nimenomaan etsinnässä, eli koiria käytetään alueilla, jotka on hankalia jalkaetsijöille, samoin alueilla, jossa pitää nopeasti saada tarkistetuksi, että onko sillä alueella ihminen. Ja myöskin jossain määrin rakennuksissa koirilla käydään rakennusta läpi ja etsitään ihmistä. Valitettavasti tänä päivänä tyypillinen etsittävä on aika usein vanhempi, muistisairas henkilö. Ja lasten etsinnät on kohtuullisen harvinaisia. Ja samoin sitten voi sanoa, että ei näitä sienestäjiä ja marjastajiakaan niin usein eksy. Että koirat on tärkeitä, niistä on paljon hyötyä ja niillä saadaan nopeasti isoja alueita käydyksi läpi. Ja sen takia on hyvä, että meillä niitä on runsaasti käytössä. Meillä on tällä hetkellä muistaakseni 15 hälytyskelpoista koirakkoa. Eli koirakkahan on koiran ohjaaja ja koira. Ja he on aina semmoinen pari, että koiraa ei ohjaa joku muu, vaan se on aina koiranomistaja, joka ohjaa koiraa. Ensin se ohjaaja on niin kuin nimenomaan ohjaaja, että se kertoo koiralle mitä tehdään, mutta yleensä se sitten vähän menee siihen, että sitten lopuviimein ollaan niin kuin semmoinen parivaljakko, että kun koira tietää jo mitä tehdään ja se tietää, että ohjaajakin on auttamassa siinä, että se on sitten semmoista yhteistyötä lopuksi oikein. Hyvä, hienosti. Vähänkö taitavaa? Oliko sä vähän hieno? Koiran pitää ensinnäkin olla sosiaalinen, sen pitää pystyä työskentelemään muiden koirien ja kaikenlaisten ihmisten kanssa. Se ei voi olla arka. Ja sitten sen pitää myös olla työintoinen, että sen pitää tykätä sitä työskentelystä, koska se voi kestää sitten etsinnössä olla useita tunteja yhtä putkea, eikä väkisin tule mitään löytyjä, niin kuin harjoituksissa aina tulee. Että sen pitää jaksaa työskennellä, vaikka tosiaan kestää kauan. Tämä koulutusvaihe on aika pitkä, että siinähän no joku saattaa joku koira tosi nopea olla valmis parissakin vuodessa ehkä, mutta yleensä menee semmoinen 4-5 vuotta, että saadaan pelastuskoira koulutettua. Me tultiin Romin kanssa 2011 keväällä alkeiskurssikarsinnan kautta. Eli mitä tässä on nyt sitten? 4,5 vuotta mennyt. Toivottavasti ensi vuoden puolella päästään sitten siihen virtatestiin. Ja sitten kun se läpästään, niin sitten päästäisiin ihan hälytyksiin. Se on meidän tavoite. Joo, eli mun koira on Romi, Hovavart, uros, 5-vuotias, hirveän ahne, eli ruoka on sen juttu. Ihan parasta on lihapullat, sun muut, tämmöset vähän niinku roskaruuat, einekset. Se tykkää ihan hirvittävästi niinku nenän käyttämisestä, eli just tää haku ja jälki ja esineetsintä ja kaikki, niin on ihan sen lemppareita, että niitä se jaksaa tehdä. Elikkä Hessu on kultainen noutaja, se on 8-vuotias, nyt eli alkaa olla vähän seniori jo, ja se on ollut etsinnöissä nyt, olisiko 3,5 vuotta suunnilleen. Yleensä koirat ei ole semmosia tuulella käypiä niin kuin ihmiset tavallaan, että niin kuin, nehän on aina hyvällä tuulella ja häntä heiluu ja kyllä tykkää tästä hommasta, että ja koirat ei niin välitä, että vaikka olisi vettä satasia. Pimeätä ja kurjaa, niin ne kyllä on lähdössä ennemmin aina töihin. Että